Terve vaan kaikille. Video numero 3 pärähti käyntiin juuri nyt. Tatu, miten menee? Mistä on kyse? Keltaisesti menee täältä Jyväskylästä aurinkovoimalla tako ennätystuottoja tuolla katolla. Ja sehän tietysti lämmittää mieltä sekä maisemaa, vaikka muuten on vielä ihan talvista. Mutta tähän liittyy tämä videosarja nyt meillä tuohon meidän ylemmän AMKin opinnäytetyöhön, jos ihmettelee, että mitä sekoilua tämä on. No siitähän maankipisestä on aina syytetty, mutta itse asiassa kyllä me tuloksia on saatu, ja sitähän me koitamme tässä perata näiden meidän videoiden sekä opinnäytetyön aikana, että millä me niitä tuloksia olemme saaneet aikaan. Ja itse olen valtavan viehättynyt tästä ajatuksesta, kun lähdimme ajatuksesta, että maankipisneksellä on tietämättömyyden taito. Kunnes sitten esittelin ajatusta Hugo Miskalalle, joka kuuli, että tietämättömyyden taika. Ja sitten siitä lähti minulla ajatus, että tietämättömyyden aika. Einstein sanoi, että asioita ei voi ratkaista sillä samalla ajattelulla, millä ne on luotu ne ongelmat. Ja musta tuntuu, että tällä hetkellä monet asiat yhteiskunnassamme ritisevät, ratisevat ja paukkuvat. Ja olisi tietämättömyyden aika, eli tilausta luoda jotain uutta. Mutta tähän meidän videosarjaan liittyy yksi valmennusprosessi, joka menee tässä rinnalla. Ja Ville, mikäs prosessi, valmennusprosessi meillä on alkamassa viikon päästä? No joo, meillä on asiakkaana ollut DNA jo useamman vuoden, ja nyt on myös lupa se mainita tämän opinnäytetyön yhteydessä. Eli tässä pyörii monenlaista käynnissä on ylemmän AMK-opinnot, ja niihin liittyy opinnäytetyö, jossa tarkoitus olisi vähän konseptoida ja kirjoittaa auki sitä, että mitä näissä meidän MANKin valmennuksissa oikein tapahtuu, ja niissä on tämä meidän 15 vuoden aikana kehittämä prosessi, jota käytännössä pyöritetään, ja sitä nyt on jälleen kerran yksi prokkis lähdössä käyntiin, ja luvassa on 5 valmennuskertaa, 3 tuntia per kerta, ja ensi viikolla pärähtää orientaatiokäyntiin. Ja ajateltiin, että näissä videoissa aina ennen kuin me Tatun kanssa näitä suunnitellaan, niin sitten se suunnitelma vähän niin kuin avattaisiin tässä videolla myös samalla, että mitä tuleman pitää, minkälaisia sisältöjä on tulossa ja miten toimitaan, ja sitä kautta myös vähän niin kuin mallinnetaan ja tuodaan julkista taustatyötä, mitä välillä tapahtuu ja mitä tuleman pitää. Milläs ajatuksella kohti orientaatio kertaa tätä? Hyvällä ajatuksella, koska tietämättömyyden taitoon kuuluu se, että viisaus on aina niissä ihmisissä, kenen kanssa me saamme sitä oppimismatkaa tehdä, niin sanotusti valmentaa. Ja tällä kertaa ne on 2 tiimiä eri puolta Suomea, molemmat on asiakaspalvelupuolen tiimiä, toinen tekee kuluttajaliiketoimintaa, toinen yritysliiketoimintaa. Ja semmoinen jännä juttu, mikä vahingossa itse asiassa tainnut tässä DNA-prosessin aikana muotoutua, on se, että kun DNAlla on omat coachit käytössä, eli talon sisäisiä valmentajia, niin tällaiselle tiimille aina nimetään sisäinen valmentaja, kenen kanssa me sitten valmennetaan yhdessä. Ja näin etäaikaan, kun näitä on toteutettu, niin aivan mahdoton olisi ollut saada niitä tuloksia, mitä esimerkiksi viime vuonna saatiin, jos sitä DNA omaa coachia, joka on nimetty sille tiimille ja on sille tiimin luona, ja ymmärtää kuitenkin sitä arjesta jotain ja talon sisäinen, niin erittäin suuri kiitos meidän DNA-coachille, jotka on ollut matkassa mukana ja tänäkin vuonna. Mutta orientaatio kerta, todellakin siis tieto ei ole minussa ja Villessä, vaan me ollaan todella aivan tietämättömiä. Yritetäänkin luoda sellainen tila, jossa me saadaan se ajatelma pois, että meillä olisi valmiit vastaukset. Saadaan ihmiset ääneen puhumaan, että mitä ne on niin kuin mieltä. Eli ykköspointti aina on, että ketä tässä ihmisiä tässä on mukana. Ja siitä se lähtee, yksilöt ja sitten nämä tiimit, ketä on mukana. Tieto on heissä, kokemukset on heissä. Ja sitten toinen pointti, ja siis tuota kautta halutaan dialogi kulkemaan, siis se ajatus, että uskalletaan ilmaista se oma ajatus, mitä minun sisällä kuuluu. Kuunteluhan osa dialogia tietysti. Sitten myös kuunnellaan muita, että saataisiin se yhteinen ajattelu liikkeelle. Se dialogi on taito, joka vaatii treeniä, ja itse en ainakaan vielä ole sitä 20 vuoden aikana oppinut, mutta toivoa on, aina välillä oivaltaa jotain. Ja sitten dialogi, kun saadaan liikkeelle, niin lähdettäisiin ajattelemaan niin, että orientoidutaan näihin tuleviin valmennuskertoihin, mikä saattaa kuulostaa lyhyeltä 5x3 tuntia, mutta itse asiassa se on aivan riittävää ollut, että ollaan saatu hyvin merkittäviä tuloksia, kun tiimit itse määrittävät ne kohteet, minkä kanssa he haluavat työskennellä, ja itse tekevät sitten ne teot. Tosi suuri harha olisi se, että tiimi jotain tekisi, kyllä ne on yleensä yksilöitä niistä tiimeistä, jotka toimivat ja ottavat johtajuutta ja tilaa, eli lähdetään rakentamaan odotusten kautta jonkinnäköistä tavoitteellisuutta tähän toimintaan. Ja me ei Villen kanssa ulkopuolelta aseta niitä tavoitteita, tämmöisiä pitäisi saada, vaan me jollain tietyllä menetelmillä meidän omaan prosessiin kuuluvilla jutuilla tuodaan se
keskusteluun. Ne oikeat asiat sieltä yleensä ihmisten kautta nousee. Jotain tällaista mä ajattelin, Ville, että se oli, oliko se tällaista, mitä me suunniteltiin? No kyllä, kyllä minunkin paperissa lukee, että ajatus on, että kerrotaan, että ketä me ollaan, Ville Tatu, miten toimitaan, mikä on se meidän toimintafilosofia, mitä Tatu tuossa vähän jo äsken avasikin, että meillä ei ole niitä ratkaisuja, meillä ei ole sitä tietoa, vaan perustuu siihen osallistujien omaan arkeen, heidän tekemiseen, heidän ajatuksiin se yhteinen kehittäminen sitten siinä. Lisäksi myös dialogi tuodaan tämmöisenä niin kuin menetelmänä vahvana meidän ytimenä esiin, mistä tulikin mieleen, että voitaisiin Tatu joskus tehdä uusi oma video dialogista ihan kenties ottaa joku vieras tai parikin mukaan ja käydä vähän dialogia dialogista. Se olisi ihan hauska avata. Ja check-in-työkaluna virittäytyminen tunnelmaa, kenties mielenmalliteemaa käydään myös yhdessä läpi. Ja odotus neljä, odotus kolmio, että minkälaisia odotuksia osallistujilla on. Niin mä luulen, että näistä se ensimmäinen 3 tuntia aika lailla rakentuu. Ja viime vuonnahan kävi niin, että porukka otti sen tilan heti haltuun. Tämä on siis kehittämisaikaa ja tilaa näille tiimeille, jotka on uskaltanut lähteä mukaan tällaiseen kuitenkin epäselvään, koska tässä ei ole naulattua tulosta vielä, vaan he itse sen tekevät. Niin viime vuonna itse asiassa orientaatio kerralla kerrettiin vähän vähemmän asioita, mitä me ajateltiin, mutta itse asiassa sitä kautta se dialogi meni syvemmälle. Ja terveiset vaan viime vuonna mukana olleille tiimille, oli mukava matka. Kyllä. Ihmetellä oikeasti, että miten porukat otti sen homma haltuun ja lähtivät tekemään. Ensi viikolla 12 päivä se starttaa, ehkä sitten kuullaan videomuodossa, että mitkä fiilikset meille jäi, mutta Ville puhui dialogista ja tämä tietämättömyyden taito, taika ja aika tässä kulkee mukana, niin tullaan tuonne Helsingin isolle kirkolle 16. ja 17. päivä toukokuuta käymään dialogia ihmisten kanssa, kenellä on saatu oppia tässä vuosien varrella, eli kiitos teille, jotka avasitte kalenterinne ja tarjoatte ehkä kahvit ja ajattelukumppanuutta noina päivinä. Siellä on vielä tilaa varsinkin tuolla tiistai 16. päivä. Ja jos haluat käydä meidän kanssa dialogia tai kertoa sinun ajatuksia oppimisesta ja tietämättömyydestä, ehkä mankibisneksestä, niin ei muuta kuin pistähän viestien. Tämä on siis avoin kutsu juuri sinulle dialogin ääreen meidän kanssamme. Olisiko se Ville tässä? Kyllä, meinasin tuossa. Pitkästä virsi kaunis. Kurkkasin kalenteria, niin esimerkiksi lounastreffit tiistaina sopisi oikein hyvin. 16.5. siis. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos paljon katsojille ja mukana olleille tähän saakka. Ja palataan taas. Kyllä. Keltaista pääsiäistä ja lisää pashaa tulossa myöhemmin. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Ei, mistä se menee muuten pois? Tuosta. Stop record.